Tervetuloa kaikille illan webinaariin. Minun nimeni on Katri Viitanen ja olen Metsä Groupin markkinoinnista. Ja tässä mä käyn muutamalla sanalla läpi tästä illan kulusta, mitä meillä on tänä iltana tarjolla tässä webinaarissa. Ja tämän illan teemanahan on ekologinen kestävyys ja kuinka se on osana laadukasta metsän uudistamista. Tästä webinaarista, tässä aiheesta kertoo meille metsänhoidon asiantuntijamme Tiina Laine ja metsänhoitopäällikkömme Teppo Oijala. Ja teillä kaikilla kuulijoilla on mahdollisuus kirjoittaa jo kysymyksiä kaikkien näiden luentoesitysten aikana ja näitä kysymyksiä käydään läpi sitten alustuksen jälkeen. Webinaari kestää noin tunnin verran ja tuossa mulla on vielä noin meidän asiakaspalvelunkin yhteystiedot, eli sieltähän löytyy apua niin metsän hoitoon, puukauppaan kuin sitten Metsä Groupin omistajajäsenyyteenkin liittyen. Mutta oikeastaan tästä pidemmittä puheitta niin päästään tähän illan aiheeseen käsiksi ja Tiina, annan puheenvuoron sinulle. Kiitoksia. Varmistetaan vielä, että ääni kuuluu. Kyllä, kyllä kuuluu. Että mä laitan tästä. Tämä on täältä myös kuvaa näkyviin ja sitten jaetaan vielä oma esitys jakoon. Eli varmistan vielä, että tämä esitys myös näkyy. Joo, esitys näkyy nyt tuossa PowerPoint-näkymässä. Nyt on. No niin, erinomaista. Kiitoksia. Eli kiitoksia ja tervetuloa tilaisuuteen minunkin puolestani. Olen Laineen Tiina Metsä Groupilta nyt vuoden verran ollut metsänhoidon asiantuntijan tittelillä. Sitä ennen oma tausta on tuolta tutkija. Tutkijana on ollut Luonnonvarakeskuksessa ja sitä ennen Metsän tutkimuslaitoksessa. Ja me jaettiin tätä aihetta tänään Tepon kanssa niin, että mä puhun ekana tästä ekologisesta kestävyydestä, mitä se tarkoittaa meillä Metsä Groupissa ja tästä laadusta ja laadun hallinnasta, mitä se tarkoittaa tässä metsän uudistamisen yhteydessä. Aloitetaan aluksi käymällä vähän taustaa läpi, että mitä tämä kestävyys ja kestävä kehitys on ja mikä se ekologinen kestävyys on. Tälleen hyvin lyhyesti, eli kestävä kehitys jaetaan tämmöiseen kolmeen osaan yleisesti ottaen, eli taloudelliseen kestävyyteen, ekologiseen kestävyyteen ja sitten on tämmöinen sosiaalinen ja kulttuurinen kestävyys. Ja tosiaan tämä ekologinen kestävyys on sitten osa, yksi elementti tätä kestävää kehitystä. Ja me Metsä Groupissa on uudistettu meidän strategiset ja koko konsernia koskevat kestävän kehityksen tavoitteet vuonna 2019. Nämä tavoitteet ulottuu vuoteen 2030 saakka ja ne kattaa meidän koko konsernin toiminnan, eli sieltä metsästä sinne tuotantolaitoksille ja ne heijastuu sitä kautta sit koko tähän toimitusketjuun. Ja mitä se tarkoittaa sitten meidän puunhankinnan ja metsäpalveluiden osalta, eli tämän metsäforestin toiminnan osalta, niin me on kehitetty tai suunniteltu tämmöinen ekologisen kestävyyden ohjelma, jota kautta me sitten päästään näihin kestävän kehityksen tavoitteisiin. Ja tämä ohjelma kattaa meidän koko toiminnan tietysti täällä Suomessa, mutta sitten myös meidän toimintamaissa Ruotsissa ja Venäjällä ja Estissä ja Latvialla. Latviassa, anteeksi. Mikä tässä kehityksen pohjana on ollut, niin on ollut tämmöiset YK:n kestävän kehityksen tavoitteet, joista me on poimittu sitten toimintaamme parhaiten soveltuvat osat. Ja sitä kautta lähdetty luomaan näitä kestävän kehityksen tavoitteita, jotka on hyvin tiiviisti esitettynä tässä. Eli meidän koko konsernin kestävän kehityksen tavoitteet vuoteen 2030. Ja niin kuin näkyy, niin se jakaantuu sekä tähän metsäpäähän että myös sitten tietysti näihin tehtaisiin ja tietysti koko meidän yritykseen ja yrityskulttuuriin ja tämmöiseen meidän toimintaympäristöön. Mutta kun me ajatellaan tätä nyt tietysti tämän metsäpään puolesta, niin mitä se tarkoittaa, niin me pyritään lisäämään metsiin ja tuotteisiin sitoutunutta hiiltä
ja toisaalta turvaamaan sitten tätä monimuotoisuutta. Käydään vähän läpi, että minkälaisilla toimenpiteillä me näihin tavoitteisiin päästään ja mitä se tarkoittaa erityisesti nyt tämän metsän uudistamisen osalta, kun siitä puhutaan ja webinaaria nyt pidetään. Metsiin sitoutuneen hiilen määrän lisääminen. Siinä metsän uudistamisen näkökulmasta ajateltuna ensimmäisenä on tämä nopea ja tehokas metsän uudistaminen, jonka kautta pystytään lyhentämään sitä päätehakkuun jälkeistä paljaan maan aikaa. Eli käytännössä sen uudistamishakkuun jälkeen se maaperä toimii hiilen lähteenä, niin tekemällä nämä metsän uudistamistoimenpiteet mahdollisimman nopeasti me saadaan sinne sitten se uusi puusukupolvi kasvamaan ja sitä kautta lyhennettyä sitä aikaa, jolloin se maaperä toimii hiilen lähteenä ja saadaan ne uudet puut kasvamaan ja toimimaan sitten tulevaisuuden hiilinieluina. Eli me seurataan tätä uudistushakkuun ja uudistamisen väliin jäävää aikaa ja pyritään mahdollisimman tehokkaaseen ja nopeaan uudistamiseen. Sitten millä voidaan tätä metsiin sitoutunutta hiiltä lisätä metsän uudistamisesta puhuttaessa on tietysti jalostetun siemenen ja toisaalta näistä siemenistä tehdyn taimimateriaalin käyttö. Eli se lisää puun tuotosta jopa 30% jalostamattomaan taimimateriaaliin verrattuna. Eli sillä on selkeä etu, että mitä enemmän tietysti puu kasvaa, sitä enemmän se sitoo hiiltä. Ja näin ollen me toimitetaan meidän metsänomistajille aina parasta saatavilla olevaa siemen alkuperää ja pyritään takaamaan tämä jalostetun siemen ja taimimateriaalin käyttö. Sitten tietysti metsän uudistamisessa puulajivalinta on tärkeää, että valitsemme oikein puulajin oikealle kasvupaikalle. Näitä käydään Tepon esityksessä tarkemmin läpi, mutta meidän periaatteena on, että me käytetään vain kotimaisia puulajia, mitkä meidän metsiin sopii, ja edistetään sekaviljelyä. Siitä minulla on kohta vielä oma kalvo erikseen. Metsän uudistamisen jälkeen tietysti olennaisena osana on myös sitten huolehtia siitä metsästä taimikonhoidoilla. Eli me panostetaan tietysti taimikonhoitoon ja pyritään hoitamaan taimikot ajallaan. Tämä on vihukan kertausta meidän viime kuussa pitämään webinaariin, mutta käydään lyhyesti läpi vielä tämä taimikonhoidon merkitys ja miten sillä lisätään sitä hiiltä sinne metsiin. Eli taimikonhoito on keskeisessä asemassa siinä, tai taimikonhoidolla ohjataan sitä metsän kasvua ja erityisesti sitä järeytymiskehitystä. Eli näin me saadaan lisättyä sitä tukkipuun tuotosta ja sitä kautta tietysti pitkällä tähtäimellä niitä hiilivarastoja. Kun me saadaan lisää sitä tukkipuuta, me saadaan lisää niihin varastoitunutta hiiltä. Taimikonhoidolla siis ohjataan sitä kasvua niihin parhaisiin runkoihin. Toisaalta pienennetään metsätuhojen riskiä ja edistetään metsikön sopeutumista muuttuvaan ilmastoon. Eli me pidetään ne metsät terveinä ja elinvoimaisina, mikä on avainasema meidän muuttuvassa ilmastossa. Ja taimikonhoidon ansiosta ne puut yltää tukkipuun mittoihin nopeammin, eli se leimikon keskijäreys on korkeampi kuin hoitamattomissa metsissä. Ja tässä kuvassa on kuvattu tämän Luonnonvarakeskuksen tekemästä tutkimuksesta. Eli tuossa keskellä on tämmöinen nykyinen taimikonhoidon taso, jossa 100 vuoden aikana tuotetaan kuitupuuta ja tuotetaan tukkipuuta. Ja sitten on 2 skenaariota. Toisessa tuossa vasemmanpuoleisessa taimikonhoidosta luovutaan, eli taimikoita ei hoidettaisiin ollenkaan, niin nähdään, että kuitupuun määrän osuus kasvaa ja tukkipuun osuus sieltä pienenee. Sitten taas jos katsotaan skenaariota täältä oikeasta laidasta, jossa taimikonhoitoa tehostetaan, niin se kasvattaa tätä tukkipuun määrää ja toisaalta tietysti vähentää kuitupuun määrää. Eli sitä kautta me saadaan lisättyä niitä pitkäaikaisia puutuotteita tai tukkipuuta, josta voidaan tehdä niitä pitkäaikaisia puutuotteita ja sitä kautta saadaan sinne hiiltä sidottua. Ja tämä tietysti taimikonhoitojen lisääminen niin lisää myös metsänhoidon kustannuksia, mutta jos me ollaan valmiita investoimaan 0,6 miljardia euroa nykyistä tasoa enemmän, niin se tarkoittaa kantorahatuloissa 2 miljardia enemmän ihan vain tämän lisääntyneen tukkipuun määrän ansiosta. Eli se on tietysti ekologisesti hyvä, mutta myös taloudellisesti. Sitten toisena meidän kestävän kehityksen tavoitteena oli tämä monimuotoisuuden turvaaminen ja mitä se tarkoittaa sitten täällä meidän metsäforestin päässä.
on se, että me kannustetaan meidän metsänomistajia sertifioimaan metsäänsä. Me seurataan säästöpuitten määrää sekä niiden laatua. Ja tässä on esimerkkinä viime vuoden lukuja, eli viime vuonna meidän uudistushakkuista 94% jätettiin säästöpuita. Ja säästöpuiden lisäksi, eli tehdään tekopökkelöitä, nämä tekopökkelöt ei ole siis laskettu mukaan noihin säästöpuihin, ja me on vuodesta 2016 alkaen tehty tekopökkelöitä 2 kappaletta hehtaarille kaikissa hakkuutavoissa. Ja viime vuonna me tuplattiin tämä tavoite, eli viime vuoden alusta alkaen me on tehty 4 tekopökkelöä hehtaarille. Ja esimerkiksi viime vuonna 84% metsänomistajista valitsi nämä tekopökkelöt. No sitten jos me ajatellaan tätä monimuotoisuuden turvaamista taas sitten siihen metsän uudistamiseen, niin nämä suojatiheiköt, taimikohoidossa jätetään suojatiheikköjä ja ne säilyy siellä sitten läpi kaikkien metsän toimenpiteiden, mutta sitten tämä sekametsien lisääminen ja sekapuustoisuuden suosiminen on metsän uudistamisvaiheessa keskeisiä tekijöitä tämän monimuotoisuuden turvaamiseen. Tässä on taas Luonnonvarakeskuksen koostama kalvo, minkälaisia hyötyjä sekametsistä on. Ja erityisesti tässä, niin kuin kuvassakin näkyy, niin tämä lehtipuuosuuden määrän kasvattaminen, niin sillä on monia etuja. Positiivisia vaikutuksia niin maaperään kuin sitten elinympäristöjen määrään ja niin linnuille kuin erilaisille ötököille ja sienille kääville. Mutta sitten myös se, että me ei perusteta yhden puulajin metsiköitä, tämmöisen kuusi mänty sekametsän perustaminen, niin se on paljon tuhon kestävämpi sit muuttuvassa ilmastossa, että siellä ei olla pelkästään yhden puulajin varassa, eli valitaan niitä puulajeja ja sekoitetaan niitä sitten mahdollisuuksien mukaan ja sitten kaikissa toimenpiteissä suositaan sitä luontaisesti syntynyttä lehtipuuta, eli se täydentää siellä sitten niitä viljeltyjä havupuumetsiköitä. En rupea käymään näitä nyt täältä yksittäin läpi, mutta tosiaan näkyy, että paljon on peukkuja ylöspäin ja paljon on sekametsillä hyviä monimuotoisuutta ja elinvoimaisuutta lisääviä tekijöitä. Mutta jos jotakin, niin sitten tietysti tämä puun tuotannollisesti, niin sillä sekametsillä ei varsinaisesti ole puutuotantoon suurta vaikutusta. Se ei varsinaisesti lisää sitä puun tuotantoa, mutta toisaalta se ei myöskään vähennä tai pienennä niitä puun tuotannon mahdollisuuksia. Toisaalta taas muuttuvassa ilmastossa, niin se takaa sitä, että ne metsät pysyy terveinä ja elinvoimaisina, kun meillä on siellä useampaa puulajia, niin sekametsillä on keskeinen rooli siinä. Sitten tästä terveestä ja elinvoimaisesta puhuttaessa, niin tietysti sitten on tärkeää tämä laatu ja laadunhallinta ja laadukkaasti tehdyt metsänhoidon toimenpiteet. Eli me seurataan laatua kaikissa puuntuotannon vaiheissa, mutta nyt sitten kun puhutaan tietysti tästä metsän uudistamisesta, niin meillä tämä laadun arvioinnin lähtökohtana toimii tietysti tämän tuloksen vertaaminen niihin asetettuihin tavoitteisiin, käymään niitä vielä tarkemmin läpi, että mitä ne tavoitteet on sitten metsän uudistamisesta puhuttaessa. Mutta käytännössä tätä laadunhallintaa voidaan tehdä tai tehdään kahdessa vaiheessa. Toisaalta työntekijä mittaa oman työnsä laatua omavalvonnan avulla ja sitä työtä tehdäessään. Ja toisaalta seurataan työn jälkeen tämmöisillä objektiivisilla mittauksiin perustuvalla seurantamittausmenetelmällä, että siellä laatu on tosi tärkeä ja keskeisessä osassa. Ja mitkä tekijät sitten vaikuttaa tähän laatuun metsän uudistamisessa, niin on tietysti tämä uudistamistavan valinta, eli se uudistamismenetelmä valitaan sen kohteen ominaisuuksien mukaan, maanmuokkaus. Sen laatu on tärkeä, sitten viljelytyö ja viljelymateriaali ja se, että miten näitä laadukkaasti toteutetaan, niin käydään läpi sitten tämän jälkeen tepon osuudessa. Mutta käydään vähän läpi tätä omavalvontaa ja sitten toisaalta tätä meidän laadun mittaamista. Mutta sitä ennen vielä
muistutuksena tämä laatu ja laadun tärkeys erityisesti, kun me puhutaan metsänhoidosta. Eli metsänhoitohan on ketju erilaisia toimenpiteitä, joissa aina edellisessä vaiheessa tehdyt valinnat vaikuttaa siihen seuraavaan toimenpiteisiin. Eli tietyssä vaiheessa menetettyä laatua on tosi vaikea korvata tai saavuttaa niissä seuraavissa toimenpiteissä. Eli tämä metsän uudistaminen on todellakin avainasemassa siinä, minkälaista puuta meillä on tulevaisuudessa. Eli tässä vaiheessa on vielä mahdollisuus vaikuttaa siihen, että me tehdään nämä metsän uudistamistyöt hyvin ja laadukkaasti ja kerralla kuntoon. Ja siitä sitten seuraavia askeleita toteutetaan myös tietysti laadukkaasti. Ja tähän helppo tapa laadun hallintaan on omavalvonta, jossa työntekijä mittaa sen työn edetessä omaa jälkeään, vertaa sitä ohjeessa asetettuihin arvoihin ja tavoitteisiin. Ja jos huomaa puutteita, niin muuttaa sitä toimintatapaansa ja tekee ne korjaavat toimenpiteet jo siinä vaiheessa, kun se työ on vielä kesken, että ei tarvitse tehdä montaa kohdetta väärin ja sitten joku toteaa jälkikäteen, että laatu ei olekaan hyvä, vaan ne korjaavat toimenpiteet voidaan tehdä heti. Ja istutuksen osalta, mitä siellä mitataan, niin on tietysti tätä taimimateriaalin kuntoa, että se taimi on terve ja näin. Sitten istutustiheys on keskeinen, että me on sinne istutettu riittävä määrä taimia. Ja tähän omavalvontaan ja istutustiheyden määritykseen tosi helppo tapa on niinkin yksinkertainen kuin onki ongenvapa, joka sitten 4 metrin mittaisena pyörähdettynä täysi ympyrä, niin me saadaan laskettua siitä se taimien lukumäärä ja kerrotaan se 200, niin me saadaan se istutustiheys per hehtaari. Ja näin me voidaan verrata sitä sitten siihen tavoitteeseen ja jos huomataan puutteita istutustiheydessä, niin voidaan korjata sitä toimintaa jo siinä vaiheessa. Sitten tietysti on hyvä seurata sitä riittävää istutussyvyyttä sitä työtä tehtäessä. Katsoa, että ne taimet on varmasti tullut istutettua siihen keskelle sitä mätästä, eikä mihinkään reunaan tai varsinkaan sinne muokkaamattomaan maahan tai muualle, mihin ne ei kuulu. Ja sitten varmistetaan vielä, että ne taimet, se istutuskohta on tullut tiivistettyä siitä taimen ympäriltä. Istutuksessa käytössä on tosiaan tätä omavalvontaa sitä työtä tehtäessä, mutta sitten maan muokkauksiin, jotka koneilla tehdään, niin meillä on olemassa jo tämmöinen sovellus, jota pystytään käyttämään. Eli tämä järjestelmä mittaa automaattisesti jatkuvasti niitä tehtyjä mättäitä ja reaaliajassa ilmoittaa sitä istutus- tai anteeksi, muokkaustiheyttä ja me nähdään sitten reaaliajassa, että miten näitä pisteitä tulee ja voidaan tosiaan seurata sitä istutustiheyttä koko ajan. Eli meillä ei ole nyt tarvitse keskeyttää sitä työtä tämän laadun varmistuksen takia ja saadaan koko ajan tietoa siitä tiheydestä ja työnopeudesta, jotka auttaa sit sitä kuljettajaa siinä työnteossa. Ja lopuksi me saadaan sitten tämmöinen dokumentti tuotettua, joka on sitten metsänomistajillekin saatavilla metsäverkosta, että nähdään tasaan, että montako mätästä sinne on tehty ja mitenkä ne sinne on jakautunut, onko ne tasaisesti. Ja tämä auttaa sitten taas seuraavissa toimenpiteissä eli istutuksessa, että me tiedetään tarkkaan se kohteelle tarvittava taimimäärä. Omavalvonnan lisäksi laadunhallinnassa on sitten tämä uudistustarkastus, joka meidän tapauksessa tarkoittaa sitä, että me käymme tarkistamassa meidän kaikkien metsänhoitosopimusasiakkaiden edellisen vuoden istutuskohteet metsänhoitoasiakkaiden ja toisaalta suurasiakkaiden. Ja lukumääräisesti tämä tarkoittaa tuhansia kohteita joka vuosi, mitä me käydään tarkistamassa tämmöisellä säännöllisellä koealaotannalla. Ja me pystytään sitten raportoimaan toisaalta onnistumiset, mutta myös mahdolliset sitten täydennysistutustarpeet sitten metsänomistajille. Ja se, mitä me mitataan näiltä koealoilta, on tietysti se kasvatuskelpoisten taimien määrä, eli onko se istutustiheys tavoitteen mukainen. Tarkistetaan maanmuokkauksen laatua ja sitten tietysti selvitetään mahdollisia laadun alenemiseen ja siihen heikentyneeseen uudistamistulokseen vaikuttavia tekijöitä. Tavoitteena on siis, että se
taimikko olisi tasainen ja siellä olisi niitä eläviä kasvatuskelpoisia taimia metrin päässä toisistaan ja näin me saadaan se hyvä metsä kasvuun. Ja tosiaan jos puutteita havaitaan, niin voidaan ryhtyä nopeasti täydennysistutukseen. No sitä, mikä se kasvatuskelpoinen taimi on, tässä on muutamia esimerkkejä ihan kuvin ja sanallisesti. Eli elinvoimaisella kasvatuskelpoinen taimi on elinvoimainen, sillä on terve silmu ja hyvä juuristo. Tietysti sitä juuristoa ei ruveta kaivamaan, mutta sen näkee kyllä tästä kasvustaan. Eli neulaset on vihreitä, taimi on kasvussa, siinä ei ole mitään silmin nähtävää tuhoa ja se on tosiaan yksilatvainen, hyvin kasvava. Näissä kuvissa nähdään, että nämä yläreunakuvat, että vaikka sieltä nyt latvasilmu voi olla, että se on nappastu pois, niin se tekee kyllä, muuten taimi on elävä ja siten laskettavissa kasvatuskelpoiseksi, mutta sitten jos siellä on selkeästi havaittavissa puutteita, niin silloin sitä ei lasketa kasvatuskelpoiseksi. Ja näitä tuhoja sitten aiheuttaa tietysti erilaiset myyrät, hirvieläimet, kanalinnut, jotka voi sitä taimen latvaa napsasta tai sitten tukimiehen täitä. Sitten on tämmöisiä abioottisia tuhoja, ahavaa ja roustetta, mitkä taimia voi vahingoittaa. Niin nämä kaikki käydään läpi tällä laadunhallinnalla. Ja sitten tietysti tämä taimien varastointi on tärkeää, eli me tehdään myös sitä laadunhallintaa siellä taimivarastolla, kun me taimia vastaanotetaan. Niin sieltä avataan sattumanvaraisesti näitä laatikoita ja toisaalta tehdään myös tarkempia otoksia sitten aina taimitoimittajittain, että tarkistetaan sitä laatua. Eli niiden taimien pitäisi olla terveitä ja elinvoimaisia, joka tarkoittaa sitä, että niissä ei saa olla mitään useita latvoja tai ruskea latvaisuutta tai hometta, tauteja, tuhohyönteisen jälkiä tai mitään mekaanisia vaurioita. Niiden tulee olla suoria. Yhdessä juuripaikussa kasvaa yksi taimi. Eli me tarkistetaan sitten lisäksi vielä sitä, että ne taimet täyttää sen laatikossa ilmoitetun minimipituuden. Pientä vaihtelua toki voi olla, mutta vajalaatuisia saa olla maksimissaan 5% siitä taimierästä. Eli myös se välivarastolla tapahtuva laadunhallinta on tärkeää. Tässä oli minun osuus. Ja nyt lähdetään sitten kuuntelemaan Tepon osuudessa vähän tarkemmin, että miten sitä metsän uudistamista sit oikeasti toteutetaan. Kiitoksia. Kiitoksia Tiina. Mä laitan täältä Teppo sulle nyt videota tässä päälle. No niin, hyvää iltaa webinaarin kuuntelijat tai katsojat. Katsotaan, kun mä saan täältä vielä oman esityksen esille. Mites, näkyykö nyt? Kyllä, tänne näkyy. No niin, pikkas oli viivettä, mutta nyt ilmeisesti on esitys tilassa. Joo, eli Tiina tuossa kertookin tätä ekologista kestävyyttä sekä sitten laadunhallintaa meidän toimissa. Ja mun tehtävänä on nyt käydä läpi näitä uudistamismenetelmiä ja materiaaleja, joita me käytetään sitten sen metsän uudistamisessa. Meillä Metsägruppissa on tavoitteena, niin kuin Tiina jo kertookin, tämmöinen nopea metsän uudistaminen. Eli pyritään mahdollisimman pian päätehakkuun jälkeen saamaan aikaan uusi, hyvin kasvava, hyvin hiiltä sitova nuori metsä. Ja syitä, miksi tähän pyritään, niin on tosiaan tuossa lueteltu, eli siinä on pintakasvillisuus on voimakkaammillaan ensimmäisenä vuosina uudistushakkuun jälkeen, niin on tärkeää, että saadaan nopeasti taimet kasvamaan sen pintakasvillisuuden yläpuolelle. Et jos kaikki menee hyvin, niin ei tarvitse sitten lähteä heiniä tallomaan, heinäämään niitä kohteita. Myös lehtipuuvesakon kasvu alkaa heti, kun kohteella on tehty uudistushakkuu, eli sitten jos se viljely viivästyy, niin se on lehtipuuvesakko jo melkoisen korkeata. Ja myöskään mitkään tuhoriskit ei pienene odottamalla. Toki tuore aukko houkuttelee tukkimiehen täitä, mutta tarjoaa muutakin ruokaa sitten kuin nämä taimet.
taimet, ja sitten taas vanhalla aukolla ei välttämättä yhtä paljon tukkiminen täitä, mutta se syönti kohdistuu niihin taimiin. Ja tärkeää on tietenkin, että kun se on hyvälaatuinen muokkaus, niin sillä estetään sitten tai vähennetään tätä tukkiminen täin tuhoja. Myös sitten myyrätuhojen riski lisääntyy, jos se kohde ehtii heinittyä. Ja voidaan myös ajatella näin, että tämmöisillä varsinkin hyvillä kasvupaikoilla tämä metsätalouden vuotuinen nettotulos on 200-300 € hehtaaria kohti. Jos tämä viljely viivästyy yhden vuoden, niin hävitään tämä vuotuinen tulos plus sitten vielä se uudistamistulos heikentyy, että käytännössä tappio on vielä enemmän sitten, jos se maa on mahona sen yhden vuoden. No sitten tässä on kuvattu, miten me valitaan puula- ja viljelymenetelmä. Eli siihen vaikuttaa tämän kasvupaikan viljavuus ja maalaji, että mitkä on niin järkeviä vaihtoehtoja. Toki sitten metsäomistajan omat intressit, halut, esimerkiksi haluaako lehtipuuta enempi käyttää, miten on sitten tämmöisillä keskiviljavilla mailla, joilla voidaan käyttää mäntyä kuusta, kumpaa haluaa viljellä. Mutta tässä on kuitenkin näytetty ne vaihtoehdot, mitkä on niin olemassa. Eli tässä on vielä kuvattu eri muokkausmenetelmät, eli mätästys tulla tummanvihreällä ja sitten laikutusäästys tuolla vaaleanvihreällä. Voidaan todeta, että kuusen uudistaminen onnistuu näillä rehevämmillä kasvumailla, lehtuvaisella kankaalla, tuoreella kankaalla, samoin kuin koivun uudistaminen. Ja siellä uudistamismenetelmä on lähes yksinomaan istutus ja muokkausmenetelmä on mätästys. Mä tarkemmin tuossa myöhemmin käyn läpi näitä meidän käytössä olevia mätästysmenetelmiä. Männyn osalta, mänty on karumpien maalajien, maaperien puulaji, mutta toki menestyy myös sitten rehevämmillä maapohjilla, mutta oikein rehevillä maapohjilla, niin sitten laatu ei ole niin hyvä. Mäntyä voidaan viljellä sekä istuttamalla että kylvämällä. Karummat, karkeamman maalajin kohteet onnistuu kylvämällä. Sitten jos mennään näille rehevämmille, tuoreille kankaalle ja sitten hienojakoisemmille paikoille, niin silloin istutus on oikein menetelmä viljellä mäntyä. Ja sitten taas männyn kylvökohteet, ne pääosin isommat kohteet äestetään ja kone kylvetään ja pienemmät sitten laikutetaan. Joko kylvönä laikutuksen yhteydessä kaivukoneella tai sitten käsin kylvönä miestyönä. Turmaiden kylvökohteilla sitten on laikutus tai kääntömätästys sopiva muokkausmenetelmä. Ja sitten jos katsotaan vielä tuoreen kankaan viljavuutta, niin siellähän on niin mänty, kuusi kuin rauduskoivu, mahdollisia puulajeja. Ja näillä kohteilla meillä on, niin kuin Tiina esityksen myös tuli esiin, niin meillä on tarjolla tämä männyn ja kuusen sekaviljely, jossa joko istutetaan puolet mäntyä, puolet kuusta, tai sitten jos ollaan siellä karkeammilla maapohjilla, vähän karummilla pohjilla, niin sitten mänty voidaan kylvää. No sitten minkälaista materiaalia me käytetään? Tosiaan meillä on linjattu näin, että käytetään aina parasta mahdollista saatavissa olevaa viljelymateriaalia. Puulajit on vain näitä kotimaisia puulajia, eli kuusi, mänty, rauduskoivu, myös lehtikuusi katsotaan kotimaisiksi puulajiksi. Lehtikuusen menekki on aika pieni, joitain kymmeniä tuhansia vuodessa, kun näitä muita menee sitten miljoonia ja kymmeniä miljoonia meidänkin kauttamme. Tärkeintä on, että puut on, tai siemenet ja taimet on käyttöalueelle soveltuvia. Ja sitten mahdollisimman pitkälti käytetään jalostettuja alkuperiä, jos niitä on olemassa. Eli nämä jalostetusta siemenestä kasvatetut puut kasvaa riippuen jalostusasteesta niin 10-30% nopeammin kuin metsikköalkuperää olevat. Ja myös sitten lähinnä männyllä on tärkeää, että laatu on myös parempi kuin metsikköalkuperän puilla. Männyn osalta ollaan jo edetty Suomessa siihen, että Etelä- ja Keski-Suomessa käytetään jo tämmöistä 1,5 sukupolven siemenviljelyssiementä. Kuusella ollaan vielä ensimmäisessä sukupolvessa. Sitten toki, jos ei ole saatavissa tämmöistä hyvälaatuista siemenviljelyssiementä, niin sitten käytetään metsikkösiementä. Lähinnä Pohjois-Suomessa on semmoisia alueita, jonne ei ole ollenkaan olemassa siemenviljelyssiementä. Ja myös sitten riippuen näistä siemenviljelmien siemensadoista, niin aina välillä joudutaan varsin kuusen osalta käyttämään metsikkösiementä myös Etelä-Suomessa. Sekä männyn osalta välillä sitten ensimmäisen sukupolven siemenviljelyssiementä. Siemenet ostetaan suurelta kotimaiselta siementen tuottajalta. Sen sijaan sitten taimet kasvatetaan meidän sopimuskumppaniemme taimitarhojen kotimaisilla taimitarhoilla. Eli meille tulee taimia tänä vuonna, taitaa olla, tulee 8 eri toimijalta. Eli käytännössä valtaosa näistä suuremmista taimituottajista on meidän kumppaneita. Ja me
tehdään kylvösuunnitelma jo sitten edellisen vuoden alussa, esimerkiksi tämän kevään normaalit yksivuotiaat taimet, me on tehty kylvösuunnitelma viime vuoden alussa, siinä helmikuussa, jonka jälkeen sitten nämä sopimuskumppanit on kylvänyt taimet meidän tilauksen mukaisesti. Ja me sitten on syksyllä käyty kasvatuskauden jälkeen tarkastamassa taimet, että ne on hyväksyttäviä ja sen jälkeen ne on sitten pakattu ja varastoitu. No sitten jos katsotaan näitä eri menetelmiä, voidaan todeta, että istutus on kaikista varmin ja nopein tapa perustaa uusi metsä. Se sopii kaikille puulajeille ja oikeastaan voi sanoa, että lähestulkoon kaikille kasvupaikoillekin, kun se vaan tehdään oikeaan aikaan ja oikeanlaisilla taimilla. Meillä istutus tehdään joko heti muokkauksen jälkeen tai sitten se tehdään seuraavana keväänä, jos muokkaus on tehty loppusyksyllä. Ei pidetä myöskään siinä välivuotta. Esimerkiksi mätästyksen jälkeen, jos kääntömätästystä käytetään, niin siinä ei tosiaan tarvitse välttämättä sen talven aikaa sen mättään painoa, vaan se voidaan istuttaa heti muokkauksen jälkeen. Istutustiheydet, mitä me käytetään, niin on metsäohjelman suositusten mukaisia. Eli Etelä- ja Keski-Suomessa männyllä on 2000 tai 2200 kappaletta, Pohjois-Suomessa vähän enemmän. Suomen kuusilla käytetään 1800 kappaletta hehtaarilla. Sitten jos käytetään männy- ja kuusen sekaviljelyä, niin jos se tehdään istuttaen, niin me on otettu tämmöinen perussapluura, että kumpiakin istutaan 1000 kappaletta hehtaarille. Ja rauduskoivu osalta 1600 kappaletta. Kaikki taimet, mitä me käytetään, niin on paakkutaimia, ja nyt paakkukokokin on semmoinen, että kaikki on putkella, jatkossa putkella istutettavia. Et ei ole enää niin suuria, tänä keväänä joitain jättipaakkuja vielä tulee, mutta sen jälkeen sitten paakkuko on semmoinen, että ne saadaan putkella istutettua. Samoin me tullaan nyt tämän vuoden jälkeen luopumaan kuusentaimilla ikäluokittelusta, eli meillä on peruskuusentainta ja sitten vähän isompaa tai vähän pienempää kuusentainta. Se on pitkälti jo viime aikoina kuusentaimetkin on olleet yksivuotiaita, mitä on toimitettu. Todettiin, että siinä ei oikeastaan sitä vuotta enää tarvitse olla. Tärkeintä on, mikä kokoinen taimi on. Yksivuotias taimi lähtee erittäin pirteästi kasvamaan paremmin kuin kaksivuotias. Taimet on kevättaimet, jotka istutaan touko-kesäkuussa. Ne on lähes pääosin pahvilantikkoon pakattuja ja pakkasvarastoituja taimia. Sulia kentällä varastoituja on meillä jonkin verran Pohjois-Suomessa ja sitten ihan pieniä eriä Etelä-Suomessa ja toimijan osalta. Pääosin ne on näitä pakkastaimia. Niiden osalta aikataulu on semmoinen, että ne pyritään istuttamaan mahdollisimman nopeasti sitten keväällä, kun on maat sulanut, mutta kuitenkin niin, että kuuset, jotka kestää pitempään varastoida, niin niidenkin osalta ne viimeistään juhannuksena otetaan pakkasesta pois ja sitten sulatetaan laatikot aukastaan, jos ei heti päästä istuttamaan ja sitten kastellaan niitä. Kuitenkin näin, että se ei saa liian pitkälle olla siellä pimeässä laatikossa, ettei kasvukausi jää liian lyhyeksi. Sitten kesäaikaan voidaan istuttaa vartavasten kesäistutuksiin kasvattuja taimia sekä sitten elosyyskuussa syystaimia. Syystaimien osalta on tärkeää, että ne istutetaan syyskuun loppuun mennessä, että maa on vielä sen verran lämmin, ehtii jonkin verran juurtua ennen talvea. Ja selviät näin paremmin talvesta. No sitten tässä on muutama kuva tai teksti, mitä mä en niin tarkkaan käy läpi, mutta tässä on kuvattu, miten taimihuolto hoidetaan. Eli nämä on semmoiset tekstit, mitkä on lähetetty meidän kaikille omatoimisille istuttajille, taimien tilaajille. Kaikki, jotka on meiltä tilannut taimia, meinaavat taimet istuttaa itse tänä keväänä, niin heille olisi pitänyt lähteä tämmöinen taimiviesti, jossa kerrotaan, miten toimitaan, kun nämä taimet tulee. Mutta ihan samat periaatteet on meillä myös, kun meille tulee näitä taimia. Eli kun taimet on tullut, niistä tehdään tämä alkutarkastus, eli sattuu varasti joitain laatikoita aukota ja katsotaan nämä eri syyt, mitä Tiina tuossa jo kävikin läpi, että ne taimet on elinvoimaisia. Ja sitten tarkistetaan vielä, että tietenkin sitä pitää pakkauksessa olla kasvietiketti, josta nähdään, että on käypä sitä alkuperää ja sieltä löytyy nämä minimipituudet, keskipituudet. Ja tosiaan lain mukaan siellä voi olla tuo 5% enimmillään tai vajaa laatua. Voi olla, että yksittäisessä laatikossa voi olla vähän enemmän, mutta niin kuin erässä useamman laatikon kattoon sen verran voi enintään olla. Ja tosiaan, jos nämä taimissa jotain ongelmaa on, niin toivotaan, että reklamaatio tulee heti, että pystytään nopeasti vaihtamaan uudet taimet tilalle sitten. Sitten se varastointi on tärkeä, että ne ei siinä vaiheessa pääse pilaantumaan.
Eli silloin kun ne taimet tulee pahvilaatikossa, niitä ei voi jättää tuonne aurinkopaisteeseen sulamaan. Sulamaan pahimmillaan vielä siellä voi olla, että on sellainen lavoittaa, että se on muovit päällä, vaan ne pitää purkaa sitten sieltä muovien alta ja sitten myös missä pahvilaatikoissa, kun on tuuletusaukot, niin aukasta ne ja sitten ne varjoon mielellään katon alle jonnekin viileeseen sulamaan rauhassa. Ja sitten kun taimet on sulanut ja sillä ne irtoaa hyvin toisistaan, niin silloin on aika sitten istuttaa ne. Että yhtään jäisiä taimia ei saa istuttaa, eikä toki jäiseen maahan kanssa saa istuttaa. Mutta sitten kun taimet on sulanut, niin sitten ne on syytä istuttaa pikimmiten. Mutta jos jostain syystä niitä sulaneita taimia heti pääsee istuttaa, niin sitten on syytä aukasta laatikot ja huolehtia niin, että ne saa valoa ja sitten kastella niitä taimia. Että silloin tällä tavoin niitä voidaan se pari-kolme viikkoa sitten niitä istutusta siirtää. Mutta toki se ei ole taimelle hyvä mutta sitten jos se 2-3 viikkoa on sulana umpilaatikossa, niin silloin on jo laatuongelmia varmasti tullut. Sitten kesä-syystaimien osalta, niin kun ne tulee sulina taimina, jos ne on pahvilaatikossa, ne pitää välittömästi ne pahvilaatikot aukoa, että ne saa valoa. Ne ei, jokainen päivä on liikaa, mitä ne on sitten siellä pahvilaatikossa sulat taimet. Ja tosiaan istutetaan sitten tosiaan, kun taimet on sulanut, ja tosiaan istutaan riittävän syvälle. Aikaisemmin on pitänyt vietty tämmöistä tavoitetta, että se on pari senttiä vähintään maata siinä taimen päällä, mutta sinänsä semmoinen syvä istutus niin kauan kuin taimesta että kuitenkin silmu on kunnolla näkyvissä, niin se ei haittaa. Eli voi syvempään istuttaa, kunhan sitä versoa jää myös maan pinnalle sitten näkyviin, että pääsee kunnolla kasvamaan. No sitten katsotaan tätä kylvöä. Eli kylvö on istutusta edullisempi, että taimet hehtaille maksaa ja istutus enemmän kuin sitten siemenet ja kylvö. Mutta kylmän osalta on ongelma, että se ei kaikille kohteille sovellu. Ongelmia tulee, jos kohteet on hyvin reheviä, heinittyviä ja hienojakoisia. Niin kuin tuossa näkyy tuommoinen heinittynyt kohde, niin siinä ei ole kylvö onnistunut. Mut sitten jos on vähän karumpi ja maalailtaan varsin karkeampi kohde, niin sitten voi käydä niin onnesti, niin kuin tuossa oikein alalajan kuva, että siinä oli kesällä tai keväällä tehnyt kylvön jälkeen syksyllä oli noin piirteitä männyntaimia. Mutta sitten mikä pitää huomioida, jos itse kylvää tai tilaa kylvön meiltä, että kylvön onnistuminen riippuu hyvin paljon olosuhteista. Että sitten jos se on liian kuivaa, se ei siemen idä ja myös sitten talven rouste voi nostaa nämä helposti sirkkataimet ylös. Ja siinä on sitä ongelmaista vielä, että se ei välttämättä ole se, että mitä se on siihen mennessä ollut, vaan jos kylvön jälkeen tulee hyvin pitkä kuiva jakso, niin voi olla, että sitten se itäminen on epätäydellistä. Kylvö kuitenkin pyritään tekemään mahdollisimman pian lumien suomisen jälkeen. Suosituksissa on mainittu, että viimeistään juhannukseen mennessä. Mutta toki, jos oikein kuiva jakso tulee keväällä, niin sitten se pitää jo aikaisemmin kylvöä sitten lähteä miettimään, että kannattaako sitä tehdä. Toki sitten se taas voi onnistua kesällä, jos itse tekee kylvöä ja pystyy seuraamaan tarkasti sääolosuhteita, niin jos katsoo, että on sadepilvet tulossa, niin edellisenä päivänä kun kylvää, niin se voi onnistua myös sitten myöhemminkin, mutta epävarmaahan se on. Käsinkylvänä tehdään näitä pieniä kohteita ja isommat on sitten konekylvänä. Siementen osalta niin niiden huolto on sitä, että ne säilyttää viileässä aurinkopalolta suojassa. Eli mieluummin sitten ne on jääkaapissa tai jopa pakastimessa niin kauan kunnes sitten lähdetään ja kylvetään ne sinne kohteelle. Eli silloin niiden itävyys ei kärsi. No sitten yksi menetelmä tietenkin on luontainen uudistaminen. Onnistuuko se? Voin sanoa, että tämmöiselle männynpohjille, karulle, turmalle, kuiville kankaille, siellä se usein voi onnistua, jos siellä on hyvä siemenpuusto. Ja toisaalta näillä kohteilla se puuntuotoskyky on sen verran alhainen, että myöskin se, jos viljely laittaa kovasti rahaa kiinni, niin se ei välttämättä tuotoskaanu sitten riitä kattamaan sitä investointia aika kovin hyvin. Mutta sen sijaan sitten näillä viljavammilla paikoilla sitten ja varsin kuusilla, niin uudistamistulos on hyvin epävarma, että kun se on siellä vuosia on harvoin. Ja pitää tietenkin muistaa, että niin kuin tuossa aikaisemmin tuli esiin, että metsikkö alkuperän puustolla se kasvu ei ole niin hyvä kuin sitä jalostetulla alkuperällä, joka viljelemällä sinne saadaan. Mutta se pitää muistaa, että silti
voidaan puhua luontaista uudistamista ja luontaista uudistumisesta, että kyllä meidän kannattaa tuonne viljelytaimikoihin ottaa sitten, mitä luontaisesti syntyy, hyviä sekä viljelypuulajin yksilöitä että sitten sekapuustosuutta, varsinkin lehtipuita, niin niitä kannattaa sinne jättää, että saadaan se sekametsä paremmin tuho ja kestävä metsä aikaiseksi, kun että pidellään kuusella ja puottaan kaikki muut puut pois sieltä. Ja toki sitten tuossa viereisessä kuvassa näkyykin tämmöinen tapaus, että tätä luontaista kasvatuskelpoista alikasvusta kannattaa kyllä hyödyntää varsinkin turvemaalla. Toki kivennäismaallekin, jos sopivasti on, niin sitä kannattaa hyödyntää, että varsinkin turvemaalla on ehdottoman tärkeää, että jos siellä on tuommoinen hyvä kasvun alikasvus, niin sitä kannattaa pyrkiä hyödyntämään. No sitten, miksi maa muokataan? Siitä on aika paljon keskusteltu, ja varsinkin, jotka ei niin kuin metsätaloutta, metsän uudistamista tunne, niin ovat sitä mieltä, että rumaa on. Ja voihan sanoa, että jossain kivisessä maassa se muokkaus ei välttämättä kaunista ole. Mutta sillä tehdään uudelle puupolvelle sellaiset olosuhteet, että ne lähtee hyvin kasvamaan. Siellä on ravinteita, hyvin lämpöä, kosteusolosuhteet on kohdallaan, ja näin se taimi pääsee nopeammin kasvuun, eikä pintakasvun häiritse. Ja vähennetään näitä tukkimiehen tai tuhoja ja muita tuhoja. Se muokkaus meidän täytyy valita kasvupaikan perusteella. Eli mitä puulajia ja sitten, että miten viljava paikka on ja sitten onko hienoinen karkea maaperä ja sitten myös mitkä on kosteusolosuhteet, onko liiasta vedestä haittaa vai ei. Meidän päämenetelmä on kääntömätästys kaivukoneella. Kohta mä näytän semmoisen kaavion, minkä näköinen se mätäs on. Mutta siinä tavoitteena on, että se paljastetun kivennäismaan määrä on pieni, jolloin vesakoituminen on vähäisempää. Myös se on silmälle kauniimpaa ja se muokkaus jälki hyvin nopeasti tasoittuu taimikon noustessa. Eli tuossa oikealla näkyy nyt viime syksyllä lokakuussa tehdyn kääntömätästyksen jälkeen. Ja nyt se olisi tarkoitus tuossa parin viikon päästä istuttaa sitten sekaviljellä mäntyä ja kuusta tuohon kohteeseen. Ja uskoisin, että 40 vuotta kun mennään, niin siinä on sitten se jo reilu metrinen taimikko, eikä mättäitä juurikaan näy. Eikä pahasti ole vesona. No, muita menetelmiä meillä on sitten. No, laikkumätästys on hienojakoisilla maalajilla se on parempi kuin kääntömätästys. Eli joku savikko, jossa on rousteongelmia, niin silloin kun tehdään tämä laikkumätästys, niin siinä pystytään tätä rousteongelmia ehkäisemään. Sitten naveromätästöä käyttäen taas vedenvaivaimmilla alueilla, joilla on tarvetta pintavesiä ohjata. Ei kuitenkaan varsinaista ojitusta tehdä, mutta sitten pintavesiä ohjataan pois taimien luota. Eli sinne kaivetaan sellaisia matalia, korkeitaan saappaan varin syvyisiä naveroita, joihin vesi kertyy. Sitten rinnemailla, kivikoissa ja tämmöisillä hyvin aroilla paikoilla käyttää hienovarasta laikutusta sitten viljelyssä. Ja sitten tietenkin äestys on käytössä konekylvyä luontaisen uudistamisen yhteydessä männyllä. Sekä sitten Pohjois-Suomessa on vielä toisin paikoin paksukuntaisella alueella tämmöinen säätöauraus, mutta se täytyy sanoa, että se on ihan toista kuin tämä entisaikojen syvä auraus. No, siinä on vielä periaatepiirros tuosta kääntömättäästä, eli se on kooltaan tuommoinen 60-80 senttiä ja ei kovin paljon nouse maanpinnasta ylös. Tekniikka on se, että siinä kaivinkoneen kauhan kärillä otetaan tuota pinnan humuksen alta kivennäismaata ja käännetään tuohon päälle, jolloin se humus jää sinne alle. Ja silloin siihen syntyy semmoinen komposti sinne kivennäismaalle ja sieltä rupeaa humus hajoamaan ja taimi saa sitten typpejä ja muita ravinteita. Ja taimi istutetaan tuohon keskelle mätästä riittävän syvälle, että se menee tuonne kivennäismaan läpi. Ja tosiaan nyt kun tuossa on kivennäismaata on taimen reunasta vähintään se 15 senttiä, niin silloin sinne ei tukkimiehen täikään taho kovin helpolla mennä sinne taimen luo. Sitten tässä on vielä tästä laikkumättäistä periaatepiirros, eli taimen kasvuun lähdön kannaltahan tämä nyt on melko lailla sama. Sitten on tosiaan näillä roustearoilla paikoilla tämä on parempi, että siinä tulee kaksinkertainen kerros tuohon, ei niin helpolla rouste nosta tainta. Mutta siinä aukaistaan maata todella paljon enemmän, on tuleita monttuja, helposti syviä monttuja, sekä sitten vesakoituminen on todella paljon runsaampaa kuin kääntömätästyksessä. Eli tätä tehdään vain siellä, missä on tosiaan savikkoja, hyvin hienoja kosia maanpohjia. Sitäkin pitää pyrkiä mahdollisimman matalaan laikkumättää se, ettei tule sellaista monttumätästystä, mihin sitten raivuu myös kompastuu. Ja viimeisenä tässä on sitten mulla kuva vielä siitä, että kuinka vesiensuojelu ja yleensä nämä monimuotoisuusasiat ottaa huomioon maanmuokkauksessa. Eli aina siellä muokkauksen yhteydessä pitää jättää riittävät suojakaistat. Niin vesistöjen
kuin muiden sitten ympäristölle tärkeiden lakikohteiden ynnä muiden ympärille. Myös säästöpuurimmat suojatiin heikotetaan mukaan, mutta niin, että riittävä suojakaista, jonka yli ei, jossa maan pitäisi rikkoa, eikä sen yli saa ajaa. Ja myöskään sitten, jos siellä on vesistö, niin naveroista ja ojista vettä ei johdeta suoraan sinne vesistöön, vaan tehdään tarvittavat vesiensuojelutoimenpiteet, kaivukatkoja ja näin päin pois. Ja tietenkin sitten, jos siellä on lahopuita ja pökkelöitä, on ne sitten pystyssä tai maassa, niin ne kierretään ja säästetään sitten tällä kohteella. Näin. Kiitoksia. Tässä minun esitykseni. Hyvä. Kiitoksia, Teppo. Ja nyt olisi vuorossa meillä täällä näitä kysymyksiä. Otetaan tästä nyt ensinnäkin, kun oli Teppo nyt äänessä, näistä vielä tarkemmin, että mikä on maanmuokkauksen etuja ja mitä on haittoja? No tietenkin maanmuokkauksen etu, niin kuin tuossa sanoin, niin sillä saadaan ne hyvät kasvuolosuhteet sille taimelle. Eli sillä saa tosiaan ravinteita, typpeä sillä paremmin. Sitten se mätäs on keväällä aikaisemmin lämmin, jolloin juuret lähtee paremmin kehittymään. Myös se on sitten vähän korkeammalla sitten, niin ei se pintakasvillisuus siinä häiritse. Toki sitten mitä haittaa, niin tietenkin se on, miten se onnistuu sitten, miten se silmälle on, mutta että en tiedä, osaako Tiina sanoa sitten näistä hiilensidonta kautta vapautuksesta, niistä on paljon keskusteltu, mutta siitä ei tämä tutkimustietoa olla, mutta ilmeisesti siellä ei kivenäismailla ei suurta hiilen vapautumista muokkauksen takia ole. No ei muokkauksen takia joo suurta kun se on niin pistemäistä vaan siitä taimen ympäriltä ja toisaalta se lisääntynyt kasvu vähintäänkin kompensoi tai osaltaan moninkertaistaa sen sitten metsän kasvaessa sitten se parempi kasvu sitoo enemmän hiiltä. Mutta yksi asia, minkä nostaisin vielä maanmuokkauksen eduksi, on se kivennäismaapinta, joka sitten torjuu tukkimiehen tai tuhoja. Et se on iso tuholainen, mutta sitä pystytään jo pelkällä maanmuokkauksellakin hyvin torjumaan. Niin, kooltaan pieni, mutta aiheuttaa tuhoja. Kyllä. Joo, nyt kun mentiinkin tähän tukkimiehen täihin, niin täällä on kysymys, että koska siirrytään tukkimiehen täin torjunnassa taimien hiekottamiseen? Joo, eli tämähän on tämä ruotsalainen systeemi. Siellä on useampikin tämmöinen vaha- tai liimahiekkasysteemi. Ja Ruotsissahan on tosiaan taimien kemiallinen käsittely nykyään kielletty, mutta että Ruotsa tietenkin on tukkimiehen tai tuhotkin suuremmat, mutta näitä ruotsalaisella tavalla liimahiekkakäsiteltyä taimia on jonkin verran Suomeen tullut, mutta ne nostaa taimen hintaa merkittävästi ja kyllä se suojausteho on parempi kuin näillä nykyisillä, mitä kemikaaleja Suomessa on käytössä, mutta ei sekään 100-prosenttinen ole ja tosiaan kustannus on sitten, taimi on se ainakin 1,5 kertaa kalliimpi. Mutta sitä nyt seurataan sitten, onko tarvetta. Aivan. Kyllä. Mites tuossa on kysymys, kun sulla oli viimeisenä kuvana oli vesistön tai tätä, miten suojella esimerkiksi vesistöjä, niin kuinka, täällä on kysymys, että kuinka leveä alue muokkauksen ja vesistön väliin jää? No se riippuu tietenkin, minkälainen se vesistö on sitten, että se on sitten sen, siitä riippuu, että se voi olla, jos on vielä oikein alava hienojakoinen rantaluhikko, niin se voi olla kymmeniäkin metriä pitää olla sitten, mutta se on vähän tapauksesta riippuen sitä vähintään se on 5 metriä, ojissa, tavallisissa ojissa, kaivetussa ojissa tietenkään se ei ole niin paljon, mutta muuten se on sitä 5 metristä ylöspäin sitten kohteesta riippuen. Kyllä. Tuossa nyt ollaan puhuttu, että kevät on hyvä aikaa istuttaa, no mites tämä syksy sitten, koska kannattaa istuttaa, niin kun, mihin asti syksyllä kannattaa istuttaa? No syysistusta kannattaa tehdä mahdollisimman pian, kun syystaimia on saatavissa, että mieluummin elokuussa, mutta viimeistään syyskuun loppuun mennessä, niin että maa ei ole ehtinyt vielä jäähtyä liikaa. Ennen vanhaa niitä on lokakuussakin on istutettu, mutta että tulokset ei ole enää niin hyvät, että kannattaisi mieluummin elokuussa kuin syyskuussa, mutta joka tuo syyskuun loppuun mennessä.
Ja tällä hetkellä vielä täydennän, ei männyn istutusta ei suositella vissiin syksyllä tehtävän ollenkaan, että se on sitten kuusen istutus ja näitä lyhytpäiväkäsiteltyjä taimia. No sanotaan näin, että männyn istutuksen osalta niin jotkut toimijat tekee sitä, on meilläkin jonkin verran ollut ja en sanoisi, että ihan onnettomia ne tulokset on, mutta se taimihuollon kannalta pitää olla tarkkana ja pääosin ne on sitten kuusia silloin syyskuussa ja sitten koivuja elokuussa. Mutta en ehkä noin jyrkästi männyn osalta kieltäisi kuitenkaan syysistutusta, että kyllä itse ainakin omia henkilökohtaisia kokemuksia tuonne on ne sieltä lähtenyt syysistutuslakin. Joo, täällä nimittäin on juuri tähän liittyvä kommentti ja kysymyskin, eli että se on hyvä, että saadaan nopeasti taimikko tai uudistamishommat uudistushakkuun jälkeen käyntiin, mutta sitten toisaalta on sitten tämä taimien saanti, eli koska niitä pitäisi sitten lähteä tilaamaan, että olisi joko keväällä tai sitten jos on niin, että taimia ei enää olekaan, niin mikäs nyt sitten neuvoksi, että saisiko edes nyt syksyksi taimia jostain? Joo, se on erittäin valitettavaa, että niin tänä kuin viime vuonnakin on ollut sillä, että on taimen myynti on joutunut lopettaa jo ennen kevättä hyvissä ajoin, että kysyntä on ollut ennustettua suurempaa, plus sitten vuosi, että kaksi vuotta sitten oli männyn osalta tuhoja, että me saatiin paljon vähemmän taimia kuin mitä me oltiin tilattu, mutta tosiaan syystaimia on toki nyt saatavissa niin paljon kuin niitä haluaa. Ja toki ensi keväälle vielä on taimia ja nyt on tilattu tietenkin nyt suuremmat määrät kuin tälle keväälle. Kyllä, eli ajoissa kannattaa olla sitten, kun uudistushakkuuta tekee, niin miettiä. Joo, kannattaa tosiaan taimitilaus pistää vetämään heti kun on uudistushakkuu kaupattanut samassa yhteydessä. Niin silloin varmistaa sillä, että saa taimet ja haluamansa taimet. Kyllä. Sitten on muutamia kysymyksiä ihan tähän luontaiseen uudistamiseen, eli mihin tämmöinen luontainen uudistaminen sopii? No joo, siinä mun esityksessä oli se, että tosiaan männylle tämmöisille karkeimmille, karummille paikoille, niin siellä se sopii ja toisaalta siellä on aikaa ehkä odottaakin sitä, että tulee se sopiva siemenvuosi eikä se henty pahasti, niin siellä onnistuu sekä sitten tietyn tyyppisillä turvemailla. Mutta sitten rehevämmät maaperät, heinittyvät maaperät ei tahdo onnistua, sekä sitten kuusella ei se tahdo oikein hyvin onnistua. Joo, ja kuinka paljon jätetään nykyään siemenpuita tähän tällaiselle luontaiselle alueelle? No se on tietenkin, meillähän on tämän jatkuvassa kasvatuksessa käyttäen tämmöistä luontaista uudistamista, toki siinä käyttää enemmän sitten 150 mäntyä, mutta normaalisti niin kyllähän tässä 50 vähintään hehtaarille pitäisi olla sitten, että siementä tasaisesti tulee. Tällainen, jos on alue, missä on tätä luontaista ajateltu ja sitten myöskin istuttamista, niin onko tämmöistä yhdistelmää nyt sitten tämmöisillä karumilla, kivisillä kankailla ja rinteillä hyvä tehdä? No ehdottomasti, jos siellä on valmista kasvatuskelpoista alikasvusta, eli on sillä, että niin siinä on havaittavissa kunnon latvakasvaimet niissä valmiissa alikasvussa, niin niitä kannattaa hyödyntää. Ja varsinkin tämmöisissä hankalammissa paikoissa, mitkä on hankala viljellä, niin siellä erinomaisesti se on, tai ehdottomasti on tärkeää, että jos siellä on semmoisia hyviä taimiryhmiä, niin käyttää ne hyväkseen, vaikka ne olisi pikkasen isompiakin. Kyllä. Nyt sitten hypätään ihan tämmöiseen niin kuin lannoituskysymykseen, eli onko tämmöistä taimien lannoitusta istutuksen yhteydessä niin hyvä tehdä? No sitä on pariakin eri lannoitusmenetelmää on tässä viime aikoina markkinoitu, mutta en näkisi, että siihen taimen istutusvaiheeseen niin lisälannoitusta enää tarvitse. Tietty lannoitus on, kun se taimentarhalta tulee siinä potissa, mutta en itse lähtisi sitten enää siihen typpeä laittamaan. Että kyllä se tämmöinen oma mielipide, mutta ei meillä tosiaan kokemuksia hirveän paljon tästä ole, että niitä on jotain tutkimuksia, kokeiluja ollut näistä erinäköistä lannoitteista, mitä sinne pottiputkien kautta tai muuten laittaa. Kyllä, eli maaperästä tulisi sitten se tarvitsema. Ja plus sitten taimella on tietty lannoitus on siinä tietenkin siinä potissa silloin, kun se tulee. Aivan.
Tuossa nyt oli jo vähän jo noista tukkimiehen täistä ja näiden torjunnasta. Mites myöskin sitten tämmöinen, kun jos maaperä on juurikäävän vaivaama, oli siellä niin sitten mäntyä tai kuusta, missä juurikääpää nyt sitten on, niin miten tämmöisen alueen nyt sitten uudistaisi, ettei tauti jatkaisi seuraavaan puusukupolveen? Haluaako Tiina välillä vastata? Vastaa vaan, sulla hyvä vauhti päällä. Joo, eli tosiaan juurikääpä on siitä hankala, että sitten siellä on sitten männyn tai kuusen juurikääpä, niin sitten tahtoo olla, että havupuihin iskee. Eli toki jos se on riittävän rehevä, niin se kannattaa sen rauduskoivulle uudistaa. Toki aina sitä ongelmia, jos se on sivumassa ja hirvikanta ja näin päin pois, haittaa ne hirvet sitä, mutta että riittävän rehevä paikka, niin silloin se on helpompi. Mutta sitten jos mennään tänne karummalle maaperälle ja sitten siellä on sitten männyn juurikääpää, niin Se on hankala sitten, kun sille ei oikeastaan mitään muuta vaihtoehtoa kuin sitä mäntyä kasvattaa sitten. Mm. Silloin sitten ehkä niissä kohteissa sitten kokeilisin kylvöä ja riittävän tiheitä. Kyllä. Joo, tuossa olikin juuri tähän niin kuin kysymys, että kuinka hirvet huomioidaan metsää uudistaessa, kun pyritään sekametsään. Ja oikeastaan tuossa vastasitkin kyllä. Onko tähän sekametsään nyt sitten, onko siihen minkälaisia sekametsän perustamiseen, että silloin tulee mäntyä ja kuusta sitten? Niin, no meidän tietenkin sen viljelyvaiheessa niin on vaihtoehto se, että istutaan ja kylvetään mäntyä ja kuusta sinne, mutta sen sijaan itse mä en oikeastaan lähtisi sinne sekaan rauduskoivua istuttamaan, että nämä jalostetut rauduskoivun taimet ne lähtee jäljittämään nopeasti kasvamaan, että sitä ainakin saa sen kaksijaksoisen metsän sinne. Mutta sen sijaan sitten ainakin monin paikoin sitä rauduskoivua kyllä luontaisesti se tulee riittävästi, jos antaa vaan sitä sitten kasvaa sille taimikonhoidon eri vaiheessa, jättää sinne plusen sarvennuksen sitten rauduskoivuja ja muita lehtipuita riittävästi. Joo. Mites lehtikuusen istutus? Onko kokemuksia ja mitä edellytyksiä sitten? No, lehtikuusta on tosiaan, niin kuin sanoin, niin meillä joitain kymmeniä tuhansia menee vuodessa, että aika vähän, että itsekin sitä on semmoisia pieniä määriä käyttänyt, tosin ongelmana siinä on, että lehtikuusille ei hirveästi ollut käyttöä, mutta hyvin ne on lähtenyt kasvamaan sopivilla, riittävän rehevillä maapohjilla kyllä. Kyllä, joo, meillä on tässä nyt hetki vielä aikaa muutamalla kysymyksellä, mä katson tästä nyt sitten vielä kun puhutaan kestävästä käytöstä, niin miten täällä on kysymys, että miten aukoilla pyritään ratkaisemaan monimuotoisuuden puutetta tekopökkelöiden ja säästöpuuryhmien lisäksi? Onko tekopökkelöille järeysvaatimuksia? Niin, vastaako Tiina nyt vaihteessa? No, joo, nimenomaan joo. Monimuotoisuuden kannalta jäin miettimään sitä, että tietysti noin yleisesti tietysti se nopeus oli näillä uudistamisaloilla se valtti, että me saadaan se uusi metsä kasvamaan ja toisaalta tietysti se laadun varmistus, että me varmistetaan, että se lähtee sitten oikeastikin kasvuun ja tosiaan sitten nämä säästöpuuryhmät ja tekopökkölöt jätetään ja merkitään meillekin järjestelmiin, että ne on siellä ja sitten näitä riistalle näitä suojatiheiköitä, niin ne myös merkataan, että ne sit säilyy siellä kaikissa sitten metsän myöhemmissäkin käsittelyissä ja toimenpiteissä. Ja tekopökkelöitä ensisijaisesti tehdään lehtipuista ja en tiedä, onko niille tarkkoja järeysvaatimuksia, mutta tietysti isommat on parempia ja haapoja suositaan ihan pystyyn jätettävinä pystysäästöpuina. Kyllä, otetaan tähän vielä yksi kysymys ihan tämmöisestä tekniikasta, eli millä tämmöinen männyn kylvöä on hyvä suorittaa? Niin, eli miten se mänty kylvetään, tietenkin se on niin kuin, jollain tavoinhan se maanpinta on rikottava, että jos se on muokattu, tietenkin se on kääntymätä sitä laikutettu, niin silloin se on helppo käydä niihin kylvämään, mutta sitten tietenkin, jos on pieni alainen eikä sitä muokkausta, niin silloin se pitäisi jollain se maanpinta sitten rikkoa. Tosin en tiedä, oliko kysyjällä minkälainen kohde, mutta sitten varsinaisesti se kylvö, niin se on sitten, itse olen käyttänyt ihan, että on ollut siemenpullo
pullo, johon on tehnyt korkkiin reijän sitten ja katsonut, että se reikä on sen suurun, että siellä muutama siemen aina tulee, kun kerran sitä ravauttaa sitten siinä sen kohdan päällä, mihin siemeniä haluaa. Kyllä, se on hyväksi havaittu keino. Hyvä. Kiitoksia kaikille kysymyksen esittäjille ja vastaajille. Ja nimenomaan tämä laadukkaasti tehty metsän uudistaminen, niin se on tärkeä asia ja perusta tulevalle uusukupolvelle. Mutta yhtä tärkeää on kyllä sit myöskin, niin kuin tuossa Tiinan esityksessäkin kyllä tuli ilmi, tämä taimikon hoito ja pitää huolta siitä taimesta, mikä on sinne laittanut, ettei se alkupanostus sitten valu hukkaan. Ja ihan tuolla oikea-aikaisella ja laadukkaasti toteutetulla taimikon hoidolla niin lisää metsän tuottoa lähes 50%. Ja nythän oikeastaan onkin hyvä aika tässä keväällä lähteä sinne omalle taimikkoon katsomaan, että mitä siellä on tapahtunut ja laittaa taimikon hoito vireille oman metsäasiantuntijan kanssa. Ja meillähän on tällä hetkellä on tähän varhaisperkaukseen ja taimikon harvennukseen kampanja. Ja se tarkoittaa sitä, että kun tekee tilauksen toukokuun loppuun mennessä, niin saa tuosta työstä alennuksen 25 € per hehtaari. Ja tämä tarjous koskee uusia tilauksia ja tämän vuoden aikana toteutettavia töitä. Ja jos ei nyt itse tiedä, että kuka siellä oma metsäasiantuntija on, niin se löytää tuolta meidän nettisivuilta metsäforest.com/ota yhteyttä. Tai sitten ihan tuolta meidän asiakaspalvelustakin löytyy ja kysyy sitten oman metsän sijaintikunnan asiantuntijan tiedot. Ja myöskin löytyy apua puukauppaa metsänhoitoon ja myöskin jäseneksi, mitä tarkoittaa jäsenenä oleminen metsägrupissa ja mitä etuja siitä on. Tuossa meillä on tulossa sitten seuraavia webinaareja ja heti tuossa toukokuussa lähestulkoon kuukauden päästä niin meillä käsitellään metsän käsittelyä lintujen pesimäaikana. Ja siinä meillä luennoitsijana on meidän kestävän kehityksen päällikkömme Silja Pitkänen-Arte ja Vesa Tuominen. Ja Vesa toimii meillä tuolla kentällä Korjun operaatioesimiehenä ja on kokenut lintuharrastaja. Sitten kesäkuussa 9. päivä niin puhutaan sukupolvenvaihdoksesta. Ja silloin luennoitsijana on sukupolvenvaihdoksen asiantuntijamme Matti Sipilä. 15.6. paneudutaan sitten metsätuhoihin ja mihin Suomessa kannattaa varautua. Ja silloin luennoitsijana meillä on tutkija Juha Honkaniemi Luonnonvarakeskus Lukesta ja myöskin Teppo on mukana illassa ja käydään näitä tuhoasioita silloin läpi. Tietoa tulevista webinaareista ja niin kuin tämä tallennekin ja näistä aikaisemmista nämä webinaareista olevat tallenteet löytyy tuolta meidän nettisivuilta metsäforest.com/tapahtumat. Mutta tässä kohtaa haluan kiittää kaikkia osallistumisesta webinaariin ja oikein mukavaa illan jatkoa ja kuullaan webinaareissa. Moi moi!